En taju, miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. En äly mitä järki siinä oikein on. Vois voi kuulla padella ja kiellä vähän aikaa. Ei siinä oo tänne kauan varsinkaan kun jengi vaan daja, mutta ei sitä varmaan kukaan muu. Ikänes nää ja tappu. Jos joku ottaa tän skriitti. Miks ne kettyy tai ikisiä huumeita? Kohta myytyy tai ikisiä huumeita. Kohta myytyy tai ikisiä huumeita. Kohta myytyy tai ikisiä huumeita. Mini heroini, marihuana, ja miksi ne vetää sitä säkää? Miten kasvu lyhentyy pikku pätkää? Nipputtu 2 miljardia aivostolu. Miten muksia vaan ja kyllä niin toru. Mut se vaan kinuuttaa New York koru. Maailma on paha ja New Yorkasina. En taju, miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. En äly mitä järki siinä oikein on. Vois voi kuulla padella ja kiellä vähän aikaa. Ei siinä oo tänne varsinkaan kun jengi vaan daja, mutta ei sitä varmaan kukaan muu. Ikänes nää ja tappu. Jos joku ottaa tän skriitti. Miks ne kettyy tai ikisiä huumeita? Kohta mini heroini, marihuana ja speedi. Ja miksi ne vetää sitä säkää? Miten kasvu lyhentyy pikku pätkää? Nipputtu 2 miljardia aivostolu. Miten muksia vaan ja kyllä niin toru. Mut se vaan kinuuttaa New York koru. Maailma on paha ja New Yorkasina siellä ei sanota. Älä tappa koska hakkaa